Tää meni kyllä pimeäksi. Mulla on päällä. Perkele. Mä vaan pistän tuolla toisen. Mitä ihmistä? Kolmetoista. 20. 22. 26. Muista älä päästä läpi. 30. 4. 35. 36 SE. S! Nyt sä voit yrittää sitä. Olis pitää laittaa heti päälle. Nyt pistä päälle, toinen kiekko pois. Ota toinen kiekko pois. Vedät siihen jonkun, vaikka kympillä, jos se pysyy. Mutta onhan tästä alussa. On. Siirrä se toinen pois. Se oli SC. Hieno homma. Rikulo se ME40. Joo. Niin, kun se ei ole suomalainen. Niin. Joo. Nyt sillä, jos se katsotaan, niin mitä tulee. Joo, niin sitten se on se, saat siihen sen rekan samalla. Lasket sitten alas, kun... Vitonen. 7. 10. Noin. 13. Nyt sit toisella. Se on jäätävä tehdä, kun on vetänyt täydetty toi perään. En mä pysty soittamaan. Se on silloin eri asia sitten, kun hakee sen. On 10, 11, 12, hep. No ja 13 uusi nyt siinä sitten.